Niin, morjesta kaikki Suomen lentopallomaajoukkojen kannattajat. Meillä on tässä pelin jälkeisessä haastattelussa meidän ykköstykki Lauri Kerminen. Lauri, otetaan tähän alkuun semmoinen muutama revolverikysymys tästä pelipäivästä ja lähdetään siitä liikkeelle. Minkälainen yö? Sateinen, vähän tuulee. Aamupala? Erittäin hyvä. Aamureenit? Hyvä hihapeli. Kumpi voitti hihapeli? Se on selvyys, sitä ei tarvitse kertoa. Päiväunet? Todella hyvät. Okei, tässä käytiin tämä alkuun, tämä tärkein osio. Sitten mennään tähän meidän tämän iltaisen peliin. Ja millä mielillä väsytitte tuota pelkiä? No, eihän se mitään kaunista lentopalloa ollut, mutta meillä palataan niin kuin Köpi sanoi omaa peliä ja hoidettiin 3-2. Tärkeät pinnat kuitenkin. Ei, tärkeintä se, että me ollaan kauniita. Oliko sulla tänään sinun mielestä fossiiliset jalat vai kermaisterin jalat? No, sanotaanko siitä puolesta välistä, että ehkä muutama pallo olisi voinut ottaa peli, että ehkä vähän oli semmoista lentävää fossiilitynkää siellä kentällä. Mutta nätisti säästeli tuohon loppuun ja silloin kun on tärkein ottaa se puolustus, niin sitten on kiva näyttää pelikaverit, että kuka puolustaa ja kuka ei. Totta kai, että jätetään sinne ne kirsikat kakun päälle, otetaan ne vaan sieltä, syvää poskeen, että hoidetaan homma himaa. Miten Late, huomenna on maailmanliigan viimeinen ottelu tältä kesältä, niin tullaanko terassihousut jalassa vai haalarit jalassa? Tullaan vielä haalarit jalassa, että pelataan yksi peliä pois alta ja sitten nautiskellaan. Juuri näin. Päätämme tähän Laurin kanssa tästä haastattelusta. Kiitos. Hei. Ja näkemiin.